Me ollaan täällä Kaakkois-Suomessa, ollaan Rautjärven kunnassa, ihan itärajan tuntumassa. Silamuskoti on tehostettua palveluasumista antava palvelukoti ja meidän asukkaat koostuu vanhuksista ja kehitysvammaisista. Paikkoja meillä on 16. Vanha hirsirakennus, 100 vuotta vanha ja toiminut kouluna vuoteen 2008 saakka. Meitä oli useampi henkilö, jotka ruvettiin miettimään rakennuksen kauneutta ja sitä, että säilytettäisiin jollain tapaa. Ja siitä heräsi tämä hoiva-alayrityksen mahdollinen perustaminen. No me otettiin kyllä ihan siinä heti alkuvaiheessa yhteyttä tähän Imatran seudun kehitysyhtiöön. Meidän kunta tarjoaa tämmöisen, voisi sanoa, kuntalaisille palvelun. Se jotenkin tuntui luonnolliselta, että me oltiin hyppäämässä semmoiselle reviirille, että me ei kuitenkaan tiedetty, että meillä on omat kuvitelmat ja ajatukset. Ja siinä vaiheessa niin kuin tuntui, että se Kehy on se asiantuntija, joka meille pystyy hahmottamaan meidän kulut ja tulot ja niin poispäin. Mitä nyt me ei välttämättä olisi osattu huomioida. Se on ollut kyllä meillä näihin vuosien varrella ihan koko ajan. On ollut matala kynnys ottaa yhteyttä ja muun muassa tämmöisiä kotiin tuotettavien palvelujen laajennusajatuksista ja miten se tapahtuu. Myös sitten näihin osakkuuksiin muutoksiin liittyvissä suunnitelmissa, niin myös sieltä ollaan saatu apua. Jos nuorilla on niin sitä intoa ja se yritysidea syntyy, niin ehdottomasti kannattaa, vaikka siitä ei sitten tulisikaan mitään, niin ehdottomasti tuonne Kehyn juttu sinne, että sieltä voi löytyä sitä uskoa ja ne antaa uskoa lisää. Siis minä ainakin olen henkilökohtaisesti saanut aina apua, kun olen tarvinnut.